No morjesta vaan katsojat ja tervetuloa tähän tämmöiseen Videospace viralliseen tiedotustilaisuusvideoon. Eli nyt kun tuli nämä tämmöset jäsenyydet tähän kanavalla, niin minähän ajattelin, että mä nyt teen tämmöisen oikein kunnon videon tästä, että mitä tämä niinku tarkoittaa. Eli tämä jäsenyys tarkoittaa sitä, että kuukausimaksulla olet mukana tukemassa Videospace-kanavan toimintaa sekä myös Videospace.fi-sivua. Ja jotta tämä olisi ihan täysin rahastusta, niin sitä vastaan te saatte näitä kaikkia tämmösiä etuja, eli perkkejä, mitä näitä englannissa kutsutaan. Ja te näette ne edut siinä, kun painatte sitä liityn nappuja. Te näette sitten tarkemmin, että mitä ne oikein pitää sisällään. Mutta se, mikä mun mielestä ehkä on mielenkiintoisinta tässä, tässä niin näissä eduissa, mitä mä voin tarjota teille tätä kautta, on tää tämmöiset tilaajavideot. Siis tämmöiset videot, mitkä mä oon tarkoittanut vain tilaajille. Siis oli se mitä tahansa, siis niinku lisää unboxausta, ää mokakeloja, joo, uskottaa jäljellä, mulla on mennyt pari kertaa uudestaan. Oli se sitten videosuosituksia, mulla on paljon hyviä ideoita, hyvistä filmeistä, tai vaikka sitten miltä kuulostaisi tämmönen jäsenten live-chatti. Tämmönen videon tekeminen ei ole mulle kyllä oikeasti kauhean helppoa, koska mä en tykkää pyytää ihmisiltä apua. Mä en oo ikinä pyyntänyt kauheasti ihmisiltä apua. Tai ainakaan kun me ollaan tehty trash-videofilmejä, tai me ollaan tehty esimerkiksi Gladiator Bastards-pelejä, niin siis se on aina vaikea pyytää tollain niin kun jotain. Mutta niin kuin mä nyt ajattelin kuitenkin, koska tuohon on kuitenkin superchattiin on tullut paljon viestejä. Mä oon tosi yllättynyt siitä, että siellä on kuitenkin semmoisia ihmisiä, jotka haluaa tukea, tukeen näitä. Ja mä voin sen vertavia vielä kertoa tähän. Mun haaveena olisi jonain päivänä olla siis semmonen kokonaispäiväinen niin kuin videospace kautta YouTube kautta vlogaa ja mitä lie. Jos te ette tiennyt sitä, niin on tämmönen saitti kuin videospace.fi, minkä minä olen rakentanut, mitä minä ylläpidän. Ja siinä on paljon saanut paljon ihmisiltä apua, jotka ovat lisänneet sinne matskua ja näin. Siellä on, mitä siellä on, 40 000 filmiä, 30 000 filmiä ja 40 000 julkaisua, että se alkaa olemaan kohtalaisen iso tietokanta. Eli se on tietokanta niin kaikille näille julkaisuille, mitä mä näissä videoissa esittelen, DVDille, VHSille, Blu-rayille. Eli Videospace on siis yksi kanava, mitä kautta mä kerään tämmöisiä ansiotuloja. Siellä on toi eBay ja Amazon linkit, mitä mitä kautta jos menee käyttäjä ostamaan videon, niin mä saan siitä rojalteja. Ja mä en ikinä tuottaa sinne siteille mitään bullshit adseja, siis jotain kasino tai semmoista paska mainoksia, mitä näkee paljon saiteilla. Vaan mä uskon tämmöiseen ads as a service filosofiaan, eli, eli se mainoksen pitää olla sitä niinku sisältöä tukevaa. Eli siis jos mä menen vaikka sanotaan vaikka meiniäkin sivulle videospacessa, niin mä haluan nähdä siinä vaan niin linkkejä niihin ostolinkkeihin, että mistä mä saan sen leffa nostettua, että se on niin oleellista tietoa. Ja sitten YouTube on tämä toinen kanava, eli tämä kanava sekä tietysti mun englanninkielinen kanava, mitä mulla nyt on jäänyt vähän takaalla tässä se kehittäminen, koska niin mä oon kehittänyt tätä kotimaista kanavaa, ja tämä on yksi tätä kehitystyötä, mitä mä tässä parhaillaan teen puhuessa tähän videolle. Mutta totta, tarkoitus on myöhemmin kehittää tätä englanninkielistä kanavaa, ja tosiaan niinku YouTubessa on nää tota videomainokset ja sitten tota on superchat kiitos sieltä kaikille superchatteille ja sitten on tietysti nyt uutuutena nämä membershipsit että tässä on niinku näin pähkinänkuoressa tää niin äh, tukijalat, mitä mä äh, siis jonain päivänä toivon, että nämä kantavat sen verran, että pystyn täysipäivästi olemaan tosiaan videospeissä mä oon ihan oikeesti sitä mieltä Tämä on tehtävissä oleva asia. Tää ei vaadi miljoonia, tää ei vaadi edes satoja tuhansia. Tää vaatii vaan meikäläistä kovaa duunia. Tää siis on semmoista työtä, mitä pitää tehdä paljon, mutta se on ihan ok, koska niin kun... mä tykkään siitä. Ja siis todellakin mä ymmärrän, että kaikilla ei varmasti ole varaa lähteä tähän. Ja se on täysin ok. Tämä ei ole mikään velvoite niin kun maksaa mitään yhtään mihinkään. Mä tuun jatkaa videoiden tekemistä kaikesta huolimatta kuitenkin. Mutta jos haluat kuitenkin... Koet, että sinulla on rahkeita siihen ja haluat tehdä näin, niin toivottavasti ehkä harkitset tätä asiaa sitten, että, että olisiko se semmoinen sun juttu. Ja tosiaan sillä saa sitten lisää sisältöä. Ja tähän loppuun mä voisin vielä sanoa, että mitä kanavalta on tulossa. eli niin kuin mä tuossa Turtles Livessä, 2000 tilaajan Livessä sanoin, että tota, on tulossa tommonen hyllyyn vai pyllyyn ohjelma. Eli mä otan tuolta hyllystä semmosen filmin, mitä mä en oo katsonut joko ikinä tai pitkään aikaa. Katson sen ja tota noin niin päätän sitten, että meneekö se takaisin hyllyyn vai meneekö se suoraan pylly. <coughs> ja sen jälkeen mä voin ehkä järjestää semmosia niinku watch along livejä, teks, että samalla kun mä katon, niin, niin voidaan sätätä sitten yhdessä. Tietysti se kannattaisi olla semmonen filmi, miten te muukin pystytte katsoa. Tietysti DVD, Blu-ray hylly, se jäi mulla se sarja kesken, koska tuli tää homma ja mä en nyt ole lähinnä tehnyt livejä. Mä en todellakaan aio pelkästään tehdä livejä. Mä aion tehdä semmoisia live, livehybridejä ja sitten pelkkiä videoita ja pelkkiä livejä. Siis, ja livehybridejä tarkoittaa sitä, että siinä olisi ensin se niin sanottu toimitettu sisältö ensimmäisenä ja sen jälkeen niin kuin tämmöinen vapaamuotoinen chatti, että tämmöisiä olen suunniteltu. Ja siis ihan oikeasti niin semmoisia lyhyitä leffa-arvosteluja mä voisin tehdä kans. Niitä mun pitkään pitänyt tehdä, mä oon vähän saman formaatti ollut ehkä hakusessa siinä vielä. Äh, mutta niin kuin mulla tuolla TikToki on nyt kanava, ja siellä on hyvä, kun siellä tehdään minuutin videoita, niin ne on periaatteessa tosi helppoja tuottaa, ja, ja niin kun monesti on, on semmoisia filmejä, mitä mä oon katsonut, mistä mulla ei ole edes, niin kun, tiedätkö, hädituskin minuuttia sanottavaa. Tämmöisiä juttuja. Halusin tässä videolla nyt jakaa näitä tämmöisiä tulevaisuuden suunnitelmia, ja tosiaan selittää vähän, mikä tässä Membershipsin taustalla on. Kiitoksia, nähdään livessä, moi!